Kyllä tämä etupyöräkin vanne on sen verran hyvä, että ei tälle nyt justkaan tarvii oikeastaan mitään tehdä. Katsoo vaan noi pinnat tuosta läpi, että mulla ei ole tää kiinni, niin se heilahti sen takia. Sen takia heilahti, että katsoo vaan noi pinnat, että onko siellä nyt joku ihan irtonainen pinna, että tää on paljon suorempi tää etuvanne, niin kuin yleensä polkupyörässä. Ei tässä mitään. Tähän mä kokeilen nyt laittaa tuota nastarengasta sitten. Nastarengasta kyllä, että ei tässä. Se on sama juttu tän etupään pyörälaakerin kanssa. Täällä on noita irtolaakereita suhkat helpompi laittaakin kuin tuonne poljen akselille, kun se onnistuu näppärästi näin tässä pöydällä tämä homma. Kevyitä komponentteja siirrellä ja tuohon sitten asennusrasvat vaan paikoilleen ja siihen sitten laakereita naputtelemaan tai tiputtelemaan sitten kohdikkaat. 10 laakeria mä tuohon sain menemään. Joo, tää etupäälaitto onkin sitä astetta helpompaa niin kuin oli myös sen purkaminen, että laitetaan tänne tämä pohjalaakeri ja siihen uudet rasvat. Tuosta laitetaan tuo laakeri paikoilleen ja sen jälkeen tämä tämä ohjaus etupää kiinni. Laitetaan nyt tännekin. Tässä nyt haittaa, jos on vähän liikaakin sitä rasvaa. Tämä alapäälaakeri onkin paljon tärkeämpi. Siinähän se paino on jatkuvasti siinä. Se vaan sinne sitten noin paikoilleen ja sama homma sitten tuohon päähän. Laakerit sinne kiinni ja lukitukset paikoilleen.